Moi. Hei hei. Moi. Voi herra jästäs. Yleäks aamusta Ellu, moi. Hei. Juuso ei päässyt nyt tulemaan, mutta se pyysi, että sä voit näitä johtolankoja, haamumaisia johtolankoja pitkin löytää tiesi Yleäks aamun haastatteluun. Oi oi oi. Joten no, okei. Okay. Ole hyvä. Katsotaan. Herra jästäs. Pitääks nää sit muistaa, mitä kaikkea täällä on ollut? Onks tässä joku semmonen juttu? Rupee pelottaa. Mikä tää on? Onko se toi vierkä? Oi herranjestas täältä. Mihin kerrokseen me mennään nyt? Mennään sinne vitoseen. Nyt rupeaa jo pelottaa no. Oikeesti. Liitta! Etä sä oikeesti pelästynyt? No pelästyin ihan kauheesti, voi jeesus, mä vielä seisoin sinne ihan lähellä. Mä olin niinku hissin kummitus. Hissin kummitus? Tervetuloa Yleäks aamun haastatteluun. Kiitos.